Terve. Sairastukohan tässä nyt hampaton läski siihen Sauron virukseen, kun tässä on vähän hengen ahdistusta, ei mennä yhtä kunnolla hengittää. Tulee välillä sitten semmoisia yskäkohtauksia, että vaattakin lentää. Ei ole hirmu hävi olo tässä nyt. No. Eikä tässä pahimmillaan voi henki lähteä, että ei se sen vakavempaa. En tiedä. Onhan se tietysti mahdollista, että niin se on tullut, kun niin on vaikka kauppareissulla, kun on joutunut käydä. Että. No. Näkee, että mihin suuntaan tämä tässä olo menee. Sairaala en tästä sitten mitenkään pääse. Se on sen verran kaukana. Ei mitään takseja ole varaa maksella. Että. Pitää vaan yrittää, että levät. Tein semmoisen ajattelin vaan tässä nyt ilmoittaa, että palaillaan astialle. Se on morjens.